Suurimman ammattiosaston puheenjohtaja tässä kylässä, eikö näin? Ainoastaan metalliosalta, että kyllähän IHL:llä on suurempia osastoja. Tässä meidän mikkiaukotapahtumassa voi sanoa, että kyyti on yhtä kylmää kuin hallitukselta on ollut pieniä keskituloisille. Tai ehkä hallituksen kyyti on ollut vielä kylmempää kuin mitä tänään. Täällähän voi olla, eikä kuitenkaan jäädytä. Tämä eläkeratkaisu, joka käytännössä on tehty näitä siunausta vaillehan se on, niin se ei ottanut, niin kuin Mauri tuossa sanoi, niin se ei ottanut ollenkaan huomioon niitä näkemyksiä, mitä meillä oli, ja niitä näkemyksiä, mitä AY-liikkeen edustajakokoukset, organisaatiot olivat tehneet. Nyt kun eläkeikä nousee viimeistään vuonna 2025, niin todennäköisesti se tietää sitä, että työttömyys tulee jo sen johdosta kasvamaan. Tällä hetkellä on noin 500 000 työtöntä ja taloudessa ei ole suuria nosteita, sanotko nosteita, jotka nostaisi työssä olevien määrää. Kun tätä ratkaisua perusteltiin vajeilla, että eläkkeiltä ei ole varaa maksaa, niin miksi ei siinä yhteydessä laitettuna edes keskusteluun vakavasti eläkekattoa? Perusteltiin sillä, että kun eläkemaksut ovat kaikille samanlaiset, niin silloin ei eläkekattoa voi laittaa, vaan kaikesta tulosta on saatava eläkettä. Mutta miksi esimerkiksi työttömyysturvassa voi olla katto? Työttömyysturvaa voidaan laittaa leikkuriin ja on laitettu leikkuriin. Onko syynä niin se, että työttömyysturvaa yleensä saavat pienituloiset? Pienituloisille voidaan laittaa leikkuria ja kattoja. Miksi AY-liike ei vaatisi, että myöskin eläketuloon laitettaisiin tietyn rajan jälkeen katto, että esimerkiksi sanotaan nyt vaikka 80 000 vuodessa, kun on ansainnut, niin sen jälkeen eläke karttuisi vaan sen 20% siitä maksimimäärästä, niin kuin työttömyysturvakin. Mitä väärää siinä olisi? Ja jos halutaan eläkevarojen riittävän, niin miksi ei tarkastella koko eläkepottia, mitä siellä on? Siellä on turhia maksuja, joita maksetaan yhteisistä eläkevaroista. Miksi näitä ei voida myöskin karsia? Ja kaikkeen laittaa katto, että se olisi tasa-arvoista kaikille eläkesaajille, tai suunnilleen tasa-arvoista edes. Toinen iso kysymys on mielestäni verotus. Viime vuosikymmeninä pienituloisten verotusta on nostettu, lähinnä välillisten verotus, kulutusverojen, kunnallisveron kautta. Toisaalta taas suurituloisille on annettu mittavia verohelpotuksia. Yritykset ovat tietysti olleet ihan oma lukunsa tässä, että yrityksiä verotetaan todella vähän ja koko ajan yritysverotusta lasketaan. Ja mitä enemmän yritysverotusta lasketaan, niin sitä suuremmin yritykset huutaa, että veroja on vielä vähennettävä. Veroja on vähennettävä. Ei meillä ole varaa maksaa veroja. Perusteena tässäkin on ollut tietysti työllisyyden paraneminen. Ainakin siinä vaiheessa, kun näitä veronalennuksia vaaditaan, niin vaaditaan ja todetaan, jotta sillä lailla pystytään työllisyyttä kohentamaan, saadaan investointia Suomeen ja kaikkea hyvää. Kuitenkin esimerkiksi tämä viimeinen yhteisöveron alennus, niin eihän se tuonut yhtään lisää työpaikkoja. Päinvastoin työnantajat innostuivat kunnon irtisanomisaaltoon. Toverit, omissa järjestöissänne AY-liikkeessä kannattaa nostaa vaatimus esille suoranainen AY-liikkeen verokapinaan. Verojen maksua on lisättävä niille, joilla on varaa maksaa, ja vähennettävä verotusta niille, joilla on muutenkin pienet tulot. Se lisäisi tasa-arvoa ja sitä me kaikki haluamme. Lähdetään tästä. Kiitos.